ja Kai Lindström, Toyota Gazoo Racing World Rally Team Toyota Yaris VRC. Congratulations, third place, Juho Hänninen. First time on podium. Ensimmäistä kertaa palkintolavalla upean taistelun jälkeen ja hymy on nyt kyllä herkässä. Sieltä vielä kyllä käytiin viimeisellä pätkällä hienoa taistelua kakkossijasta ja nyt sitten kolmantena maalissa. Lämpimät onnittelut. Mukava nähdä täällä podiumin välittömässä läheisyydessä. Juho, oliko missään sellaista hetkeä, että aloit uskoa, että sen podiumiin voi alkaa luottaa? No en sitä hirveästi miettinyt ennen kisaa eikä kisa-aikana, että siinä niin kuin kaikki nähtiin, niin siitä tapahtui. Oli vähän kaikenlaista, vähän monellakin, mutta hyvä, että mielenkiinto säilyi loppuun asti. Ja eikä olisi tarvinnut paljon kovempaa ajaa, niin olisi saatu kaksoisvoittoa juhlissa. Niin me seurattiin tuolla tarkkaan tuota viimeistä Power Stagea, niin minkälainen taktiikka sulla tai teillä siihen oli? No ei meillä mitään taktiikkaa siihen ole. Kyllä niin ekalla kierroksen nojasi siihen paaliin, niin tiesi, että siihen ei voi nojata, kun se lenti sinne ojaan, niin sitten aivan niin rauhassa sen ja osui vähän kiveen, niin siinä alus vähän jäi, mutta totta kai harmitti vähän maalissa, kun ei se ero ollut iso, mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa alkaa tuntua ihan välillä. Miten korkealle näin äkkiseltään nyt rankkaat tämän saavutuksen? No, jos edellisen kerran paras on 6, niin onhan se nyt helpostikin laskettuna, niin aika korkealle voi rankata. Otetaan ihan lyhyesti vielä englanniksi ja aplodit väliin. Juho Hänninen, a great race here in Neste Rally this year. Talk us through the highlights of the rally from your point of view. Thanks, it was quite okay rally. No, nothing. Friday broke a bit the damper, but we were really lucky to finish in Friday finally with the broken damper. And after that, that was okay. And today, big fight from the second place and lost it a bit. So when the end of the last stage, a bit disappointed. But now it's start to get better. Yes, thank you very much and congratulations. Third place, Juho Hänninen, Kai Lindström. Toyota Gazoo Racing World Rally Team ja Toyota Yaris VRC. Ja Juhohan kävi loppuun asti lähes veristä taistelua tosiaan kakkossijasta seuraavan miehen kanssa. Hän tulee Isosta Britanniasta, from Great Britain, Elton Evans and Daniel Barrett representing Ford.